Assembly TV on saapunut tänne Asuksen standille selvittelemään, sopiiko läppärit pelaamiseen vai tarvitseeko kunnon pelaaja sitten kunnon pöytäkoneen pelaamista varten. Mulla on täällä mukana EA:lta Risto Ride Mikkola. Moi! Terve, terve. Tervetuloa Asuksen osastolle. Mitä mieltä sä oot, että soveltuuko nykyaikaiset läppärit pelaamiseen? Kyllä soveltuu. Nyt ainakin. Nyt on niin herkkuu tuolla konepeli alla, että kyllä noilla pärjää. Tietenkin joku tosi pelaaja voi olla eri mieltä, mutta mulle ainakin riittää. Mitä sä luulet, että on syynä siihen, että onko pelit optimoitu paremmin läppäreitä varten vai onko läppäreiden rauta kehittynyt sen verran, että ne nykyään pystyy pyörittämään nykyaikaiset pelit? Mun mielestä tietokonevalmistajat on huomannut, että kun kannattavat tietokoneet on nykyään niin suosittuja, että sinne kannattaa laittaa enemmän poweria tuonne konepeli alle, niin sit saadaan pelaajiakin siihen läppäribisnekseen mukaan. Ja mä itse henkilökohtaisesti haluan, että se on tollainen kompakti paketti, jos mä pelaan tietokoneella. Mitä hyötyjä sä näkisit, että läppärissä on verrattuna normaaliin pöytäkoneeseen? No, jos me oltaisiin japanilaisia, mä sanoisin, että meillä on niin pienet kämpät, että ei ole tilaa isolle koneelle. Mutta meillä on Suomessa tilaa, mutta silti ainakin henkilökohtaisesti mä dikkaan siitä, että se on siro ja se on pöydällä eikä pöydän alla piilossa mun tietokone. Ja onhan ne nykyään hyvän näköisiäkin, että ei niitä tarvitse piilotella. Ja sitten sen saa kyllä messiikin siitä periaatteessa tollaisenkin koneen, jos tarvii. Aivan. Mä ainakin tiedän muutaman Counter-Strike-klaani, mitkä kiertää Eurooppaa ja niillä on yleensä vaan läppärit mukana ja sitten monitori siinä. Ne vuokraa paikan päältä. Niitä ei tarvii silloin raahata sitä omaa kalustoa ja lentokone ei ole mitään turvallisin paikka raahata kalustoa. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että on paljon helpompi tollanen ottaa messiin kuin se on kunnon järkele. Tai en mä tiedä, jos haluaa se kunnon backpackin selkää, niin ei siinä mitään. Kiitoksia Risto. Kiitos. Pähkinänkuoressa voikin sanoa, että hyvä läppäri ajaa kaiken sen asian, mitä hyvä pöytäkone. Ja nyt me voidaan mennä katsomaan, mikä potkuu näistä läppäreistä riittää nykyaikaisilla peleillä. Täällä Mika pelaa uutta Need for Speed Shiftia. Ja pelaa sitä konsolipädillä vielä, mikä on nykyään erittäin kätevää ainakin meikäläiselle, kun on konsolimiehiä, niin sit voi tietokoneellakin tavallaan pelaa konsolimaisesti. Ja toisen pädinkin voi heittää kiinni, niin kaverikin pääsee pelaamaan. Pääsee testaamaan Need for Speed Shiftia täällä Asuksen osastolla nyt. Tää julkaisu on 17.9. vasta. Eli nyt pääsee ennakkoon Stedaa uutta autopeliä. Ja ei vaikuta edes huonolta, vaikuttaa erittäin hyvältä. Mitäs tästä pikaisesti tuli testattu? Vai mitä mieltä Mika on? Joo, ja hyvää tää toimii ja varsinkin nämä autopelit, niin mäkin itekin tykkään, vaikka hiirtä ja näppistä käytän, niin enemmän pelaa padilla autopelejä ja paljon parempi tunne. Kyllä, padilla on mukava ohjailla kaarraa. Sitten meillä on tässä vieressä löytyy Crysis Warhead. Ja Mika tietää tästä pelistä varmaan paljon enemmän kuin minä. Ammattimaiset totteet ainakin. Joo, on tää tullut noilla vähän kotikoneilla itekin pelattua ja ihan hyvin näyttää, vaikka läppärillä pelataan, niin pyörivä. Tässä on kumminkin noin graffat on suht korkealla. Ja ihan hyvin näyttää toimivaa ja mitään ongelmaa siinä suhteen. Ja näytökin koko on ihan kiva. Meillä on tuossa vieressä vielä tehokkaampi kone ja sitä olisi ollut kiva nähdä siinä, mutta sattumoisin nyt tuli laitettu peli tähän koneeseen, mutta hyvältä näyttää tässäkin. Kaikista tehokkain kone, mitä meillä löytyy. Tää on 4 ydintä ja täällä on GeForcen näytöohjaimet. Ei ehkä parhaimmasta päästä, mutta todella lähellä. Varmaan 10 parhaan joukosta löytyy tuo näytöohjain tällä hetkellä. Ja kummisetä peli on kyseessä siis, Godfather 2, josta Mika katselee aloitusdemoa. Joo, tässä selvästi vähän mennään. En ole aikaisemmin pelannut, mutta tää hyvältä tää näyttää kyllä koneen speksejä kun katsoo, niin on tässä 6 GB RAM ja 4 ydin prosessori, että sama mitä voisi löytyä ihan omasta kotikoneestakin ihan helposti, että ihan kyllä nämä, vaikka läppäri koossaa kone, niin kyllä komponentit on ihan ammattiluokkaa. Mites muuten pelithän ei hirveästi osaa vielä hyödyntää noita ytimiä, mutta sit jos me mennään jonnekin videoedittiin ja tällaiseen, niin siellähän me saadaan laskentatehoa jokaisesta ytimestä irti hyvin. Joo, kyllä ehdottomasti niissä on enemmän ja läppäreitä varmasti käytetäänkin vähän
videoeditointiikin, että se on kumminkin kannettava, se on helppo ottaa mukaan ja sitten kun on kuvannut, niin lyö vaan kamera kiinni siihen koneeseen ja siirtää kuvan sinne, että niin kuin varmasti niissäkin yleistyy paljon. Joo, kyllä nämä hyviltä näyttää nämä pelit ja koneetkin on tehokkaita. Kyllä tällainen joku näistä täytyy itsekin hommata. Oma on jo sen verran vanha ja väsynyt, että täytyy päivittää.